taas täällä ja tänään pelaillaan Breedikesiä ihan kaverin kanssa. Moi. Moi. Mä en edes käynyt valitse mitään kittiä. En mäkään. No, eikä se mitään. Ilman kittiä. Ollaan me samalla puolella. Roks, ei. Eikö? Millä värillä sä oot? Mä oon vihreä. Eikö mä oon punaisen, sä oot vihreä. Mad. Mad. Mutta ei se mitään, tiimataan silti. Joo joo. Crafting bench. Tuosta noin. Hakkua kätteen. Mä en osaa nois craftin tableilla. No. Mulla menee tosi hyvin. Ja mullakin joskus silleen, että mä oon kuollut heti alkuun, vaan hypännyt ainakin alas ihan vahingossa. Mitä mä teen? On tää omenakittikin ja hyvä, voi heitellä omenat ja syödä niitä. Niin. Ei ainakaan siis lopu ruoka, se on se niinku hyvä juttu tässä. Heti ironi. No, jee, mulla taas se niinku pitää. Siitä stone axe ja sit vaan keräillä kaikkea hauskaa. Vitsi, ois pitänyt laittaa toi Minecraftin gamma, että sieltä Minecraftin asetuksesta ihan silleen maksimille. Et näkee silleen paljon paremmin. Vitsi, mä oon löytänyt yhden iron suonen, tai kaksi, mä en varmaan kun löysin yhden vai kaksi. Mulla on nyt 15 ironia. Jee. Joo. Mulla ei oo yhtäkään. Tarttin tota hiiltä, että mä näen jotain täällä itekin. No nee. Kun YouTube vielä niinku tässä silleen ei sumenna, kun silleen tummentaa sitä. Hei, nyt mä löysin ensin ekat ironit. Joo, ja mulla on 17, 18. Joo, tosi hauskaa. Mulla on vähän enemmän. Hei, tää on aika iso suoni. No mullakin oli. Mä aloitin 3 suonta ja 2. En mä nyt tiedä kumman Tää oli 1 suoni ja täältä oli 6. Aika nice. Okei, nyt vois palata maanpintaan nopeasti. Vettä. Äkki voisin kohta mennä sulattelemaan. Ihan hyvin. Miten mä pääsen tuonne ylös takaisin? Tästä. Uuni. Ei! Mä craftasin 3 uutta. Teet sä yrität sä löytää timanttia? Mä? Niin. En mäkään. Jos mä nyt heti tos löydän alussa, niin en mä yleensä sit yritä edes. Mennään tohon uuni vaan ja ironet sinne, että menetä niitä. Nyt mä tarvitsen vielä hiiltä. Oisko tässä? Ei sitten. Ironit sulamaan ne 6 karvaista. Mitä mulla nyt on? Ai niin, tässä pisti träkkää. Mä en edes... Ai niin joo, mulla ei sitä kittiä GG. Tai en ottanut. Ja mäkin oon voinut ostaa sen. Mä käytän sitä bomber-kittiä yleensä. Mulla on vähän... Tälläkin hetkellä mulla on joku 16 tonnia GM tässä. Että... Jaa. Mulla oli yhdessä vaiheessa 46 tonnia, niin mä tulin ne kaikki johonkin kitteihin. Tossa on nyt niinku 6 minuuttia vielä aikaa ja mulla on melkein kaikki kamat. Mulla ei oo mitään! Absolutely nothing! Yhdessä matsissa oli tässä joku häkkeri, se vaan teki torni, sit se muka hyppäsi sieltä kunnon flyhacksella suoraan keskelle. Joo, tosi kiva. En mä sain 4 ironia lisää. Mä oon rikkaampi, mulla on 10 ironia. Mä voin heitellä itteeni näillä omenoilla. Niin voikin. Siellä sä teit suoraan ylöspäin, sitten tulee sun päälle. Tiedän, sen saat takas. No niin, siitä vielä 4 paahtumaan. Kannattaaks, onks vertti tehdä, jos sulla ei oo tätä miner-kittiä, niin iron pikakseen? No, jos sitä... No, sun kannattaa vasta sitten tehdä se, jos sä löydät timanttia. Ei sitä muuten kannata. Mut sit jos sä löydät sitä, niin sit sun kannattaa tehdä se aika nopeasti. En mä yleensä tee sitä, jos ei mulla on mineria, koska sit otettiin pois se, että
Vaikka sulla onkin kivipikki, sä et pysty hakkaamaan timanttia enää. Joo, se oli vähän OP. Joo. Ja tyhmä silleen updateina. Mä katsoin eka mä löysin timanttia, sit mä tajusin, että se oli ihan normaali kivi. Joo, mäkin menisin, että mä löysin timanttia, mutta se oli jäätä. Joo. Okei. Ui, vettä! Joku meidän jengistä vaan koko ajan, please Iron. Mä voisin olla toi. Mä oon silleen, okei. Kome. Hei. Montaks levelina? 37. Mä en oo Kato, mä sanon sille kome, sit mä heitän sille diirittiin, jos se tulee ylös. Niin tässä kannattaa muuten kerätä näitä sieniä, ennen kuin joku hamstraa nää kaikki. Joku on kasvattanut puita. Puita? Jollain on joku farmi. Täällä on yksi puu, joku on kasvattanut se. Joo, tosi vörttiä tuhlata aikansa johonkin tommosen. Okei, mulla on Iron Sword. Siis mulla on Iron Chestplate. Ja siinä oli ne mun Iron kamat. Eiks mä ookin rikas? Joo. Tiedätkö, kun ne sulla on Ironit, niin me kannattaa etsiä näitä sieniä näitä. Joo, totta. Aina. No, hyvä pro tip, kun saa niistä sitä soppaa. Niin. Mä yleensä aina otan sitä. Mulla on komple ihan mukavasti, kun on mainaillut täällä ja etsinyt epätoivoisesti Ironia. Mulla ei edes oo. Mulla on 55. Niin komple. Mä kellasin, että Ironi 55 et vois heittää. Aha. Ei tää on sieniä, mä tuhoan näitä. Okei, mä saan ainakin yhden sopan. Joo. Ainakin yhden sopan, mutta se ei hirveesti lohduta. Mä saan 4. 5. Okei, mä saan mulle housut. Tän Iron Chestplatein kanssa vielä. Mä saan tehtyä kaikki. Ehkä. Kyllä mäkin saan ehkä. Paljon sulla on? Mulla on tällä hetkellä pelkkä chestplate. Mulla on tulos No eihän mulla on vielä niitä lähellekään. Siihen tarvii varmaan 25 kaikki. Se on 24 vissiin. No jotain semmoista. Mulla ei oo pökiä, et mulla on vaan pleittiä ja miekka enää. Kiva. Mulla tossa toi pleittikengät ja... Jes, taas Ironi. Joo. Niin nää kengät, pleitti ja miekka. Ja mä vaan kärkäsin hankkiin, mut... Mulla on vaan pleitti ja miekka. Niin on mulla vielä 4 Ironia Invisus. Vielä 1. One Iron. Mä itekään mä en näe mitään täällä. Joo, meillä on enää 2,2 minuuttia aikaa. Toivo on niinku menetetty. Onks niin vähän enää? Mulla on täältä mun puupikki, millä mä hakkailen. Rikkees. Puupikki? Joo. Et sä tehnyt kivipikki? Kyllä mä tein, mutta toi on Hulluta yks räjäyttää. Toi on niin rikki tää mun kivipikki, et se hajoaa. Et kun mä löydän Ironia, mulla just hajoaa sille. Ei. Mistä mä edes tulin? Joku on blokannut ton. Miksi joku on tehnyt tuohon tommosen katon? Mene nyt. Älä Jonne tee mitään vitsit kattoa tähän. Joo, nyt sä olet... Terassipoika. Mä tuhoan tän katon. Se on hei, älä tuhoa sitä. Se on kallisarvoinen katto. Maksaa jopa huimat 5 koblea. Mitäköhän mä nyt tässä nää tekisin, kun ei mulla oo nää... En sitten löytänyt sitä Mulla ei oo yhtään hiiltä. Täältä on niinku griepattu joka ikinen hiilenpala, ei oo. Hei, tuolla oli hiiltä. Hiili! Mä en saa sitä. 49 sekkaa. 49? Mitä? Joku yrittää blokkaa tätä täällä näillä puilla. Pukeli. Joo, minä niinku rip. Ei! Ja siis mä vielä tipuin melkein. Okei, 25 sekkaa aikaa. Tästä nopeasti sulatellaan viimeisen hetkinen, mä saan tehtyä tulee housut. Housut tosta nätisti. Näin. Sitten... Saa vielä...
saa tehtyä mulle housut. Okei, mä jaan kypärästä paitsi, mutta se on ihan hyvä. Mä sanon teille... Ai, mulla on sit... Mä mainostin mun kanavaa tälle ihalle jätkälle. Miksi? Mä sanoin sille, kun se koitti klitsata täällä, niin mä sanoin sille, että älä koita klitsata. Sitten se silleen, miksi? Sitten mä kuvaan YouTubeen, sitten se kanavassa Magnus HD. No mä näen tossa nyt. Lol. Mä saan tehtyä mulle... Jes, mä saatiin keskipaikka haltuun, kun meikä hakkas tota yhtä jätkää. Mitä oot sä jo midissä? Mä en ois poistanut tältä saarelta vielä. Oh my god. Totta kai mä oon täällä jo. Eikö niin me ollaan eri tiimissä? Ai niin joo, me ei olla rakennettu vielä yhtään. Mitä? Vitsi. No kun meidän tiimiä täynnä tämmösiä noboja. Ei, mä kuolin. Sinne tuli yhtäkkiä jotain muita. Okei. Vitsi. No mä tuun spektaa sua. Missä värissä sä olit? Punainen? Joo. Sä oot täällä, mä spektaan sua. Tästä nopeasti komplet tälleen. Turvallisuus. Vasemmalta menee. Sä pääset tiet pitkin. Ui! Okei, mä säikähdin. Mulla on nää Sieltä omenat. tulee, kannattaa juosta. Heitä sitä. Mitä? Se Se putos. Siellä on se liippikitti. Onks semmoista? On mun mielestä semmonen liippikitti. Kato, joo, on sillä. No joo, nää räjäytti tän tien melkein kun voidaan. Pitäis nyt parkouraan taas tälleen. Mä menen sooloille tänne. Et varmana tapaa mua. Täällä on 2 omenan heittäjää silleen, jee, me rektataan noin. Ei, mä kuolin melkein. Okei. Juokse. Lykkää melkein. Ei. Joo, tosi kiva kun sillä on se liippi. Okei, se olisi tällä video tällä kertaa. Ensi kertaa, moro!